Tervetuloa uuden videopariin. Me ollaan Venkun kanssa lähes tästä nyt pienelle reissulle. Eli mennään viettää vähän kaksinkeskeistä aikaa ennen kuin meikäläisellä alkaa hommat niin kuin täyspäiväisesti kunnolla. Viikon verran vähän niin kuin aikaa, toki tässä paljon kaikkea tekemistä, mutta sitten kun 1.8. avaan ton toimitilan, niin silloin tulee pitämään kiirettä. Ja me lähdetään Alphardilla nyt reissuun ja me ajateltiin, että me yövytään sitten tässä. Heippa Venkku. Moi. Tulee kiva reissu. Varmasti tulee. Niin laitettiin tänne patjat, eli penkit kaadettiin, patjat tähän ja peitot, tyynyt ja vietetään sitten yö tässä autossa. Mut ihan eka tässä käydään kattoo vähän, että käydään syömässä jossain ja käydään sitten kaupasta hakemaan, mitä kaikkea sä haluat. Karkkia, limuja. Herkkuja. Tultiin nyt tähän Alatikkurilla mäkkärille, Venkku halus hamppariin, niin tultiin tähän noutotiskille. Otetaan safkaa mukaan ja mennään vaan tonne parkkiin ja syödään autossa ja lähdetään jatkaa sitten eteenpäin. Tultiin nyt tänne Lintsin pihalle. Ei ole mitään lippuja vielä ostettu eikä varattu, niin käydään katsoa eka, että päästäänkö sisälle. Mutta Lintsin jälkeen sitten lähdetään jatkaa jonnekin päin matkaa. Käydään katsoa päästäänkö. A few moments later. Lintsillä käyty pyörähtämässä. Oli ihan sikana jengi lauantaipäivä, iltapäivä aikoihin ja iltaa kohden sitten oli vähän rauhallisempaa. Ei tarvinnut jonottaa niin kauan, mutta joutui oikeasti jonottaa joku 40 minuuttia yhteen laitteeseen. Mut käytiin safkaamassa ja nyt tultiin tänne järven parkkipaikalle ja tultiin tänne nyt chillaamaan ja hengailemaan ja syömään vähän herkkuja. Ja siinähän se päivä nyt vierähti ja me käydään nukkumaan ja huomenna aamulla kun herätään lähdetään tästä sitten kotiin päin ja mulla tulee heti siinä sitten pari välitysmyyntiautoa suoraan riviin ja sitten menen katsomaan yhtä autoa mitä mahdollisesti vois sitten ehkä ostaa, mutta se jää sitten nähtäväksi. Mut nyt ei muuta kuin hyvää yötä. Joo, hyvää yötä. Tänään tulee sitten semmonen 2018 vuoden Bemari 330 e-hybridi, oisko, niin siihen mittariston taustat vaihdetaan, eli eri väriset taustat sinne ja katsotaan minkälainen se on sitten ennen ja minkälainen jälkeen. Mullekin ihan uusi osa-alue, mutta jos kysytään, niin hoidetaan pois. En nyt autosta sen tarkemmin video ottanut, mutta siis ton värinen Bemari oli ja saman väriset sit noin mittariston taustat sinne tuli ja kyllä, tuli oikein makea. Tossa ne on niinku paikallaan sitten ja hyvän näköinen kyllä. Pieniä yksityiskohtia, mutta tulipahan tommonen tehty ja koettu, niin voi jatkossakin sitten muista tehdä, jos tulee joskus joku, jolla on tarve. Mä lähden tästä nyt tuonne Vantaalle päin hoitaa pari asiaa ja sit mä tuun takas tänne ja mä jatkan noita myynti-ilmoitusten tekoja ja näin edespäin, niin katsotaan mitä videot on tullessa. No niin, nyt täältä nurkan takaa lähti vähän rompetta pois, vielä toi yksilö tosta ja tästäkin lähti muutamat autot pois eestä ja on sitten tilaa tässä ja nyt näkyy sitten kyltti kans kokonaan, kun ei ole sitä nosturia ja muuta tässä edes, niin semmonen siitä tuli. Mä äsken väsäsin asiakkaalle BB-hän soittimen vaihtaa ja otin takalasin pyyhkeen moottori irti ja lähden nyt kotiin päin. Sitten kun on vietetty perheen kanssa vähän aikaa, niin mä tuun sitten myöhemmin illalla takas jatkamaan töiden parissa. Videon suhteen nyt on vähän venähtänyt, kun on tullut ulos, koska mä halusin julkaista tämän videon nyt niin kuin tiistaina, kun mä julkaisen nämä mun myyntiautot myös tuonne nettiautopuolelle. Niin tässä on ollut viikko aika kiireistä. On noita autoja hoitanut, eli
ostanut omaa riviä, on tullut välitysmyyntiin, teen niihin kaikki tsekkaukset, tarkistukset, jos niissä on jotain ihmeellistä, niin tuon ne sitten myynti-ilmoituksessa myös julki. Ollut aika kiire, joutunut pestä, joutunut imuroimaan, kaikki en ole vielä ehtinyt sillä lailla, että jos on ollut vähänkään siistimpi kuntoinen, niin mä oon käynyt nappaamassa sitten kuvat ja ottanut esittelyvideon. Eli BM-myynti YouTube-puolelta, niin sinne mä otan videon aina, kun auto tulee myyntiin, eli käyn videon muodossa vapaamuotoisesti vähän läpi, että minkälainen kokonaisuus se kyseinen auto on. Eli jos on jotain koripuoleisia jälkiä ja semmosia, niin mä koitan ne tuoda esille siinä vaiheessa, niin se sitten helpottaa mahdollisesti myös aika paljon, että jos on vaikka joku vähän kauempaa, ei pääse katsomaan autoa tänne paikan päälle, niin videon parissa sitten on helppo katsoa se auto läpi ja näkee vähän, että minkälainen se yksilö voisi olla, mistä on kiinnostunut. Ja sitten nuo etäkauppahommat on kanssa sitten paljon helpompia. Katsotaan vähän läpi, että minkälaista tavaraa meillä on tällä hetkellä täällä hallipuolella ja pihalla. Ja aika lailla nyt tällä kokoonpanolla sitten mennään. Nyt on niinku sunnuntai, huominen päivä vielä aikaa tehdä näitä. Ja tää on sitten niinku tää alkuvarasto, mikä mulla on. Tällä lähdetään sitten pyörittämään ja kasvattamaan toivon mukaisesti. Käydään kattoo vaikka alkuun tuolta pihan puolelta. Toimisto rupeaa näyttää kans toimistolta ja tosiaan pieniä oheistuotteita, mitä voi sitten halutaessa ostaa täältä. Katsotaan, tää piha on vielä vähän vaiheessa. Tuossa vielä autoja, mitkä pitäisi saada siirrettyyn, niin saan sitten omaa pihaa vähän käyttöön. Mut oma auto toi vaan tossa ja sit täällä olisi tämmönen Turbo Crowni farkku, eli esteetti, yksi Jeetset GT-koneella. Siinä on neliveto Mark 2, tää tuli eilen välitysmyyntiin, niin tää valmistellaan vielä. Oman Aquan, sen mä laitan myyntiin. Ei ole enää työmatkaa niin paljon, niin se on sitten myytävänä. Sitten on asiakkaalta välitysmyynnissä tämmönen 2014 vuoden Nissan Skyline. Todella siisti hybridimalli ja mitäs tässä oli, teho 363 heppaa vakiona. Ja Honda SMX on kans välitysmyynnissä. Eli näitä on tiedettävästi kolme kappaletta Suomessa ja yksi on mun vanha, mikä on tällä hetkellä tuolla jossain Lohjan suunnilla vissinkin, ja sitten tää ja sitten se oranssi, mikä on myynnissä, niin oikee nätti kampei, ja käydään vilkaset tuolta sisältä, että minkälaista siellä oikein on. Täälläkin on suhteellisen täyttä. Omaa varastoon kävin ostaa tämmösen 171 Turbo Estatein, eli tääkin on yksi itse GT-koneella. Törkeen siisti. Mä joskus aikoinaan tän myin asiakkaalle eteenpäin ja nyt mä kävin ostamassa sen sitten pois. Ja siinä olisi kyllä todella nätti kampe seuraavalle. Välitysmyynnissä 204 korimalli Crowni. Tääkin on tosi magee. Myin tän silloin asiakkaalle ja tää tuli nyt sitten myyntiin. Täällä valmistumassa Toyota Mark X. Eli tää on mun oma varastoauto. Sinne just laitettiin tuore uusi BC Racing -alustasarja. Ja tässä on puskurit maalaamapuolella, kun tässä on kuitukorisarja. Niin ajan kanssa se on sieltä sillä se maalipinta mennyt huonoksi. Niin ajattelin, jos saadaan siitä parempi, että se maalataan samalla. Välitysmyyntikohteena Toyota Chaseri turvakoneella. Eli yksi itse GTE ja tää on automaatti. Tänkin aikoinaan myin ja nyt se olisi tässä rivissä. Välitysmyyntikohteena on sitten tämmönen Jeetset X100 Mark 2 vapariautomaatti. Ja tää on kyllä kaikki puoli sisustaltaan rakennettu ja löytyy Eguipitalta ja säädettävää tukivartta. Ja tässä on kyllä jatkojalostukseen jollekin todella siisti kampe. Semmonen. Sitten omaa varastoa kävin ostamassa tämmösen Vapari Jeetset X100 Mark 2, mutta tää on manuaalis väpätty. Elikkä siellä on R154 ja Torerven lippasarja.
on mage-peli. Välitysmyynnissä on toinen tämmönen musta 204-korimallin bensakrauni ja tääkin on tosi upea yksilö ja löytyy audiopaketti, eli tuolla penkeissä noi kajarit ja ei oo joka yksilössä, että tosi siistis kunnos. Mutta semmonen on myytävänä. Ja sitten 2JZ Sinkku Turbo Toyota Aristo. Tän ostin omaa varastoon ja nahka sisusta. Gränseta siellä alla. WC-alusta. Koko putkisto teetetty. Tää on magea laitos ja mä avaan taas tuon konepelti. Tässä on paperilla semmoset 412 heppaa, eli muutos katsastettu, holsatti siinä ahtimena ja on kyllä pirteä laitos, että jos haluaa vähän erilaista ja tehokkaampaa aristoa, niin tässä sitä olisi. Tämmöisellä kokoopanolla tässä mennään alkuun. On keskusteluita muistakin autoista, mitkä tulisi välitysmyyntiin ja toivottavasti tämä lähtee tästä rullaamaan ja kalusta pysyy mielenkiintoisena. Itselläni ainakin on hyvä fiilis, että mä sain tähän heti alkuun näin paljon autoja, niin tästä on hyvä lähteä sitten, kun varastomäärä on myös hyvä, koska mitä enemmän on autoja, sitä paremmin kauppa käy, se on fakta. Mutta tänään valmistellaan vielä, huomenna valmistellaan ja tiistaina sitten avata ovet, niin tervetuloa kahville poikkeamaan, katsomaan, juttelemaan ja näin edespäin. Niin täällä Mäntsälässä ollaan vanha pornaisten tie 3A1. Kaikki on tapahtunut niin nopeasti, että on kyllä hyvä fiilis, että on tässä pisteessä nyt tällä hetkellä. Ja ei tuntuu, että vaikka aikataulut on mennyt, miten on mennyt, että välillä on kestänyt jossain. Siitä huolimatta tuntuu, että palaset loksahtelee koko ajan niin pohjilleen ja että tämän kuuluukin mennä just näin. Ja katsotaan, mitä kaikkea tää tuo tullessaan. Äkkiä on tää päivä vierähtänyt, kello on ihan kohta 4 iltapäivällä. Mä lähden käymään himassa syömässä. Mä sain nyt tehtyä 5 autoa tarkastukset ja samalla vähän driftingiä kattonut ja tosiaan sitten no alustapuolet käynyt kuvaamassa ja yhden auto kävi kuvaamassa ja teen tämmöset omat lomakkeet, missä käyn vähän autoa läpi, jos on jotain huomioitavaa. Tuossa on etuyläpallos pieni välys vasemmalle ja oikein, niin mä tuon sitten noin kaikki ilmi, niin ei jää sitten mitään epäselvyyttä noiden suhteen. Mutta joo, nyt on aika hyvällä mallilla näiden kanssa ja mä tuun sitten myöhemmin jatkamaan. Nyt on koton käyty syömässä. Hinka tuli kans Skirjan kanssa just kotiin ja kävi puuhamaalla tänään. Ja mä menen nyt hallille hoitaa noita nettiauto-ilmoitushommia jollekin mallille. Sit pitää tätä videoa jossain vaiheessa duunata. Ja sitten asiakas tulee sitten tuomaan yhtä autoa mahdollisesti välitysmyyntiin. Katsotaan, kun tulee paikan päälle ja käydään sitten keskustelut ja sitten mahdollisesti jättää sitten samalla reissulla auton tänne myyntiin. Niin kurkataan sitten kyseinen auto vähän läpi. Mutta nyt hallilla. Kello on nyt aika lailla tasa 12. Mä oon ollut kirjaimellisesti melkein koko päivän täällä tekemässä. Katsotaan vielä nyt, että minkälainen auto sieltä oikein tulikaan vielä välitysmyyntiin. Eli tämmönen Nissan Sima 4.2 litrasella V8 ja ihan jäätävän hyvillä varusteilla. Ja tää on ollut yhdellä omistajalla, mitäs se nyt olikaan, about 12 vuotta ja ollut kesäkäytössä vaan. Ja siellä on BC-säädettävä alustasarja alle ja mage helmies valkoinen väriltään. Ja tähän mä sitten huomen vielä teen checkauksen, eli käyn läpi tän. Kävin tänään sen kuvaamassa tuolla ja ottamassa videota, mikä tulee sitten YouTube-puolelle esittelyvideo. Ja oikein siisti kokonaisuus on tää kyllä. Täällä on nappeja ja selkäsäädöt sitten tai sähkösäätöiset penkit täällä takana, eli saa säädettyä aika hyvin ja näin edespäin. Tämä nyt tuli välitysmyyntiin ja uskon, että tää ei kauaa rivissä oo. Jos oot kiinnostunut, niin tämmönen voisi löytyä. Huomenna kun herään, niin yritän saada tämän videon sitten tehtyä ja laittu nippuun ja ehkä illalla julkaista tai sitten tiistai aamulla viimeistään. Se jää sitten nähtäväksi.
Iso kiitos hei, kun jaksoit katsoa videon ja tulkaa ihmeessä morottaa, jos olette täällä päin. Ja laita kommenttikenttään jotain kommenttia, jos jää jotain mielen päälle, tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja karva tilauskaan, jos pahitteeksi hei. Iso kiitos kaikille, ollaan kuulolla.